Me kaikki näytetään tuossa peilissä. Mä luen suoraan tosta noin sanat, niin tää on hyvä treeni. Noniin. Alkaa vaan niin. Noniin. Mä aloitan. Hei, mä aloitan. Sami tulee etuöitiin. I tried a 9 to 5 job. Didn't work out. The doctor, he had a burnout. And the answer I got from him was drugs for me, drugs for you, drugs as much as we can do. Drugs for me, drugs for you, drugs as much as we can do. I had a bad feeling, didn't know if I was cold or hot. I met a man dealing, and the answer I got. Se Espanjan lahja meni nyt puhumaan, eli kun okay. Yhtään kuinka pitkä se juttu on, niin olkaa huopissa. No pistetään. Jatketaan vaan. Kokeillaan vielä yhden kerran. Mutta ei jaksa. Jatketaan nyt. Missä me oltiin? Tosta tokassa säkkiössä. Me oltiin tossa. I met a man dealing, and the answer I got was 13. Drugs for me, drugs for you, drugs as much as we can do. Drugs for me, drugs for you, drugs. Nyt siihen soolohan. Drugs for me, drugs for you. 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 Pitäisikö tehdä tos ei-puukki? Joo. Tommonen paljon kuulee. Verran tulla semmosen, jos se tulee